Mitä me tehdään tänään? Jalkoja. Mitä me tehdään ekaksi? Kyykkyä. Yes. Joo. Katsotaan mitä tästä tulee. Mulla on vähän noin... Mä en vielä... Mikä tää? Nilkka. Ei mietoa, tossa menee toi. Sääri. Ja sääriliässä jumissa. Pohja. Ei oo pohjalla, mutta etupuolelle. No niin, anatomia ja muu. Aloitaan. Lämpöpaino. Vähän se kinnaa, mutta ei se haittaa. Ehkä tästä saa jotain aikaa. Kuitenkin tää oli niinku äijän eka semmonen solid niinku kyykkysarja, niin miltä tuntui? Se on ihan 19 kaikkia varmaan näkyy pitäisi. Ei, mä aloitin niin saakelin myöhään. Joo, otetaan yksi lämpä vielä tästä ennen sitten työsarjaa. Tässä on vaan 100 kiloa nyt. Mutta tosiaan mullakin oli 6 kuukauden, niin varmaan vuoden kyykkytauko. Niin tää on aika raskasta, mutta katsotaan mitä sitten. Hyvältähän se tuntuu, mutta vähän huteraa tekemistä. Mä oon niin pussy, että mä heitän siinä vielä 20 kiloa lisää heitä vyön päälle, niin ehkä se kompensoi sitä, niin sit jaksaa. No niin, nyt on lämpät alla ja lähdetään kokeilemaan säällittävää 120 kiloa. Heikoksi on mennyt, mutta ei auta yrittää. Onni, tää nyt kuitenkin vähän skämmi tää paino. Tää puuttuu 10 kiloa. No laittaa sitä. Et mä vaan juteltiin tosta. Niin, se olikin äsken 110 kiloa, nyt se on 120 kiloa. Tää miscommunication hommia, mutta no niin, kokeillaan. Olisiko heikoksi mennä, mutta se on sen polven syy. Näyttikö hyvältä onni? Jes, kiitos. Haluatko sanoa jotain? Eikö tää 50 kiloa? Joo. Joo, hei. Joo, nyt lähtee 50 kiloa testiin. Toi 40 oli äsken ihan semmonen, että se venää helposti. Meni 10-toista, niin otan täällä 15. Se oli helppo. Ui vittu toi peili. Miltä toi tuntuu toi kyykkääminen?
Kykkyminen oli ihan jees. Sillä ainakin kaksi. Se oli formihakemista. Ehkä paino oli vielä haettu, mutta formihakemista. Formi oli ihan yllättävän hyvä. Ja musta tää kykkyminen ihan tuntuu edelleen. Te äsken toisen setin sillä 120, näistä 10. Kutonen sillä tuli taas, niin kuin pitikin siis. Mutta joo. Nyt aina vielä yksi setti ja päästään eteenpäin. En mä nyt tarvii. Mennään seuraavaan liikkeeseen. No niin, jes. Tänään jalkaprassi myös. Ja mulla on 70 kiloa tässä. Jes, se on aika helposti sitä painoa seuraava. Onnilla meni hienosti toi jalkapressi. Me ei vetää nyt pendelumin tähän väliin. Itse suosin tätä. Tai siis ohjelman mukaan pitäisi tehdä kyllä jalkapressiä. Mä jätän sen Onnille. Yes. Se tuntuu hyvältä. Kun sukataan jalkaa. Tää liikun pendu on raskas valmiiksi. Mulla on vaan 30 kiloa tässä. Sukataan jalkaa tää. Ja jos Onninkaan pähkäili, että mun ei tarvitsisi pidättää puhelin tälleen kädessä, mutta tässä joku kolmas kuvaaja meille. Se olisi vaan kuvaa meitä, se voisi vaan olla ja tehdä ja ei tarvitsisi niin holdaa tätä phonea tällä. Saani kertoa, että missä sä olit alkuviikon, kun sä aina salilla. Mä olin rapukas. Broidi veti sellaista lauantaina. Joo, mä olin 2 päivää. 2 päivää. Joo, hirveä rapulla. Lauantaina niin ei päässyt maanantaina salille. Voitte jättää kommentteihin, että onko tää fresh teidän mielestä. On fresh. Ei oo. Itse asiassa vähän reiden koukistusta seuraavaksi. Katsotaan meidän ohjelmaa tossa, että mitä meillä on vielä jäljellä. Niin mä oon nyt 2 tuntia tässä oltu. Lämmittelyt, venyttelyt, kyykkäämiset, lämmittelyt, kaikki noin mukaan. Meillä on melkein 2 tuntia mennyt. Olisiko tunti 40 ehkä. Meillä oli puolet vielä jäljellä. Eli no niin, tähän drop setti eli 15. Skidi poltettu tuossa takareisissä. Ihan hyvä kyllä, hyvä setti. Ohjelman mukaan me pitäisi tehdä 4 näitä, mutta mähän ei Onninkaan valitettavasti vielä roinata, niin tehdään me 3, se riittää meille. Joo. Pitäis mun puhua jotain? Ehkä sun pitäis jotain? No, tähän nyt seuraavaksi tähän reideojennusta. Tehtiin tuossa äsken kolkistuksessa 15-15, niin tehdään tässä 10-10, eli pudotussettejä kanssa. Tehdään ainakin 3. Ohjaa sitten 4, mutta mehän ei tehdä ohjeiden mukaan. Oi! Noin, mikä fiilistä? Taisi jäädä 7 toi droppi, kun
hapottaa näitä veisiä sen verran. Ihan hyvä. Katsotaan miten sulla onni menee. Sitten vielä suorilla maastelota. Siinä nyt on hirveästi painoa, 50 kiloa vaan. Nyt yleensä tää 15 toista, että tein tätä äsken jo yhden setin kokeilin. Se oli ihan hyvä. Otetaan tohon tuo yksi nyt. Päästä näkee, että miten tällainen peli tehdään. Jos tää leikataan sitten tästä videosta. Niin mikä oli Onni nyt fiilikset? Eka kunnon jalkatreeni äijällä alla. Se oli ihan jees. Se kyykky meni ihan yllättävän hyvin. Mä oon ihan iloinen siitä ja ei tähän lauantaina odotellut. Kyllä, lauantaina on taas kädet ja olkapäät. Katsotaan siitä nyt välttämättä näin klipin hommaa tuu ehkä. Katsotaan jostain kommervenkkejä, mutta Tonni veti tänään hienosti. Kiitti, säkin muru. Kiitos. Toivottavasti nautitte tästä kohelluksesta ja onneksi en kuollut. Oli lähellä. Mutta katsotaan viimeistään ensi viikolla uusiin kuviin. Ja